Morjesta, morjesta ja hyvää päivää kaikille. Tän videopäiväkirjan aiheena on semmonen juttu, että me oltiin eilen tuolla laivalla, niin sanotulla ostosreissulla tuolla Tallinnassa. Me oltiin tosiaan, se lähti 10:30 lähti Helsingistä ja sitten oli sen reissun jälkeen takaisin Helsingissä kello 18. Eli tämmönen aika pikavisiitti, niin käytiin tosiaan semmoisella ostosreissulla ja sieltä tarttu mukaan sitten muutama laatikko olutta ja sitten sätkätupakkaa sillä lailla, ettei ainakaan no yli kuukauteen tarvii huolehtia tupakoinnista, että se on sen verran halvempaa siellä ja samoin on toi olutkin, mutta se nyt ei riitä kuukaudeksi. Mutta kuitenkin niin oltiin tosiaan Tallinnan risteilyllä. Semmonen päiväkirja päivitys tänään. Jatketaan taas sitten toisella kertaa. Moi!